Mikka, älä jätä käsiä suoraksi. Ohi! Paino päälle, Mikka! Paino päälle! Kierrä sieltä, kierrä! Paina sitä, paina polvee! Hyvä! Jää yli! Työnnä jaloilla! Työnnä jaloilla, työnnä jaloilla! Hyvä! Käänny päälle! Sivulle, sivulle! Paino päälle! Hyvä, rauhoita! Rauhoita! Hyvä, sait pisteen! Älä anna kättä sinne väliin, jalkojen väliin. Miikka Joha! Nyt pidät siinä, paino päällä hyvin. Liikun Jarkko! Älä nouse sieltä ylös. Perse alas, Miikka. Perse alas. Kierrä sieltä, perse alas. Kierrä, kierrä, varo triangeliä taas. Varo käs. Ylös, vie se! Kierrä, kierrä nopeasti! Käsi pois vaan nyt! Hyvä! Ota käsi pois sieltä! Käsi pois! Hyvä! Hyvä! Kierrä selkää! Hyvä! Älä anna sitä kättä sinne! Älä anna kättä! Miikka Johat 3-0. Varo sen käden kanssa, oot tarkkana. Älä työnnä siihen väliin sillä lailla. Varo, vetää suoraan sen käden, varo. Astu yli. Astu yli. Hyvä Samuli. Varo Miikka sen käden kanssa. Ota kiinni uudelleen. Otteet irti. Nouse ylös ja pura kaardi. Nouse ylös, Miikka seisomaan. Liikkuu, liikkuu ja jää. Miikka, nouse, ota otteet irti. Otteet irti! Hyvä! Miikka seisomaan! Miikka nouse seisoon! Ota otteet irti! Varo käsilukkoa, se hakee sitä! Nouse pystyyn! Nouse ylös! Ota otteet ja nouse pystyyn, Miikka! Hajotat sen kaardin sieltä, hyvä! Hyvä! Seisomaan, Miikka seisomaan! Hyvä. Irto, irto. Jalat lavjolle. Omat jalat sen perseen taas. Ole käyrä, Miikka, vajaa. Irrota otteet siitä. Miikka, paina sitä lavjolle. No niin, polvi väliin. Polvi väliin. Astu jalan yli, astu jalan yli. Astu vaan. Tai ote irti. Ote irti, hae. Miikka, hae ote irti. Varo, paino päälle. Uusi vaan yritys. Astu yli. Varo. Älä päästä selkä vaan. Aja kappiin vaan, Miikka. Kierrä, kierrä vaan, kierrä, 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 kierrä. Toista kautta. Hyvä ote, hyvä ote siellä. Hyvä. Paino päälle. Nyt paino päälle. Hyvä. Rauhoita siihen, rauhoita siihen. Pidä siinä. Pidä siinä vaan. Saat pisteet. Pidä siinä vaan, saat pisteet. Sait pisteet, Mikko. Nyt rauhoitat siinä. Pidät pelkästään siinä nyt. Saat joholla. Pidä siinä paino päällä. Miikka, paino. Paino päällä. Paino. Lantiolla viet ne jalat sieltä. Paino alas. Paino alhaalla. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Pidä paino päällä. Reilu minuutti, vajaa minuutti. Underhookki, vasen underhookki Miikka. Pidät siinä vaan pään hallinnassa. Sulla ei ole mitään hätää enää siinä. Ei sun tarvitse hakea ohi. Pidät siinä. Jyri huuda aika. Pidä siinä vaan. Älä vaan sitä Miikka rauhassa. Älä. Pidä Miikka siinä vaan. Pidä siinä rauhassa. Vaikka se siipaa, niin ei mitään hätää. Pidä siinä. Ei oo kauan enää Miikka. Ihan hetki enää. 10 sekkaa. Pidä vaan. Pidä kiinni nyt vaan. Varo kättä. Hienoa, hienoa. Hyvä.